Taitaa ensiksi liikkeelle siitä liikkeenäköinen se tiukka maalilappi. Sitten se. No ja vaikka tämmönen. Aikataso. Risti menee näin. Hymyilä. Sitten on se mitä voimistelussa tehdään, niin noin tuommoisia itsessään on minut, ei ole niistä ei hirveän paljon vielä arvoa saa, vaan se on se, miten niihin mennään. Tai aina kun nostetaan ylöspäin, niistä saa enemmän pisteitä. Toisa tulee just se, että täytyy olla sinne suoran käden voima. Tosi paljon. Hyvä kehon hallinta, vartalon kontrolli. Ja ensi kerralla kun nähdään, niin se...